Seitsemännen luokan oppikirjan 13. luku. Kiina ja Japani. Väliotsikko. Kiinan eristäytyminen. 1400-luvulla Kiinan liikkeelle lähettämät yksittäiset löytöretket olivat moninkertaisesti suurempia kuin eurooppalaiset vastineensa. Suurimpaan retkeen osallistui 62 laivaa ja 28 000 miestä. Kolumbuksen löytöretkellä oli 3 laivaa ja 90 miestä. Kiinan laivasto oli suurempi kuin kaikkien Euroopan valtioiden laivastot yhteensä. Kiinalaiset tekivät retkiään aina Afrikkaan saakka. Menestyksestä huolimatta Kiina kuitenkin yhtäkkiä päätti eristäytyä, laivastot tuhottiin ja kartat sekä matkakertomukset hävitettiin ja kansalaisten yhteydenpitoa länsimaihin rajoitettiin. Eristäytymisen myötä Kiina jäi kehityksessä jälkeen länsimaita. Vielä 1800-luvulla Kiinassa oli vallalla samankaltainen feodaalinen hallintojärjestelmä kuin Euroopassa oli ollut keskiajalla. Ylintä valtaa käytti keisari, jota pidettiin lähes jumalallisena olentona. Keisarista seuraavana olivat virkamiehet ja aatelisto. Näiden alapuolella olivat kauppiaat, käsityöläiset, talonpojat ja muu tavallinen kansa. Virallisesti keisari hallitsi maataan yksinvaltiaana, mutta käytännössä ylimmät virkamiehet ja aateliset olivat eristäneet hänet ja käyttivät valtaa hänen puolestaan. Imperialismin hengessä eurooppalaiset tietenkin halusivat päästä hyötymään taloudellisesti myös Kiinasta. Ongelmaksi kuitenkin muodostui se, että Kiinassa oli vallassa vanha ja vahva valtio ja kulttuuri. Eurooppalaisten voimat eivät riittäneet Kiinan alistamiseen asevoimin. Toinen ongelma oli, että eurooppalaisilla ei ollut mitään, mitä kiinalaiset olisivat halunneet. He pitivät omaa kulttuuriaan ylivertaisena muihin verrattuna. Väliotsikko. Kiina alistetaan eurooppalaisten tahtoon. Tilanne kuitenkin muuttui, kun britit ryhtyivät viljelemään suuria määriä oopiumia Intiassa ja toivat huumausainetta Kiinaan. Kiinalaiset ryhtyivät käyttämään oopiumia laajassa mitassa, jolloin huumeiden käytöstä seuraavat ongelmat kasvoivat ennennäkemättömiin mittoihin. Kiinan viranomaiset yrittivät lopettaa huumekaupan, mutta britit julistivat vastineeksi sodan Kiinalle vuonna 1839. Kehittynyt teollisuusmaa Iso-Britannia murskasi nopeasti ja tehokkaasti Kiinan vanhentuneet asevoimat, ja rauhansopimuksen seurauksena Kiina joutui päästämään britit markkinoilleen sekä luovuttamaan Hongkongin, joka palautui Kiinalle vasta vuonna 1997. Myöhemmin käyty toinen oppiumsota viimeisteli kiinalaisten nöyryytyksen ja avasi Kiinan lopullisesti eurooppalaisille. Eurooppalaisille kärsityt tappiot osoittivat Kiinan jälkeen jääneisyyden Euroopasta. Tämä ja samanaikaisesti koetut tautiepidemiat, luonnonkatastrofit ja nälänhädät synnyttivät voimakasta Qing-dynastian eli keisarisuvun vastaista mielialaa. Nähtiin useita kapinoita, joista merkittävimpiä olivat Taiping-kapina ja Boksari-kapina. Qing-dynastiaa vastaan suunnattu Taiping-kapina kesti 14 vuotta ja siinä kuoli 20–30 miljoonaa ihmistä. Boksari-kapina taas oli suunnattu pääasiassa länsimaiden vaikutusvaltaa ja vieraita vaikutteita vastaan. Tämän vuoksi aluksi kapinaa vastustanut keisarivalta alkoi salaisesti tukea kapinallisia. Länsimaat ja Japani kukistivat kapinan yhteisvoimin vuonna 1901 ja pakottivat Kiinan uusiin myönnytyksiin ja suuriin sotakorvauksiin voittajavalloille. Boksarikapina oli hyvä esimerkki keisarin tosiasiassa vähäisestä vallasta. Vaikka keisari Guangzhou vastusti kapinaa, valtaa tosiasiassa käyttänyt keisarin täti Cixi asetti keisarin kotiarestiin. Tämän jälkeen hallitsijahuone tuki kapinallisia. Vanhoillinen Cixi vastusti uudistuksia, mikä koitui keisarivallan kohtaloksi. Vuonna 1911 alkanut Xinhai-vallankumous kukisti keisarivallan ja viimeinen keisari Pu Yi luopui vallasta helmikuussa 1912. Näin syntynyt Kiinan tasavalta ei kuitenkaan pystynyt kokoamaan voimiaan, vaan Kiina pysyi käytännössä länsivaltojen alistamana ja hyvin hajanaisena maana, jota levottomuudet vaivasivat.
väliotsikko Japani avautuu maailmalle. Japani oli Kiinan tavoin eristäytynyt keisarikunta 1800-luvun puoliväliin tultaessa. Nimellisestä vallastaan huolimatta keisari ei käytännössä johtanut maata, vaan valtaa käytti sotilasaatelistoa edustava shogun. Aateliston muodostivat samurait, jotka olivat japanilainen sotilasluokka, jotka hallitsivat läänityksiään ja keräsivät veroja keskushallinnolle. Japanilla oli ollut kauppayhteyksiä Eurooppaan, mutta vuoteen 1639 mennessä sekä kristinusko että yhteydenpito ulkomaalaisiin pääsääntöisesti kiellettiin japanilaisilta. Poikkeuksen muodostivat hollantilaiset, jotka saivat lähettää kerran vuodessa laivan Japaniin. Tilanne muuttui yhdellä iskulla vuonna 1853, kun yhdysvaltalainen laivasto-osasto purjehti Japanin rannikolle. Laivasto-osaston komentaja amiraali Matthew Perry ilmoitti tykkien paukkeen säestämänä japanilaisille, että Japanin oli vuoden kuluessa avattava satamansa ulkomaankaupalle. Japanilaiset ymmärsivät armeijansa vanhentuneen auttamattomasti ja suostuivat vaatimuksiin. Entistä paremmin japanilaiset ymmärsivät länsimaiden etumatkan, kun yhdysvaltalaiset seuraavana vuonna järjestivät näyttelyn, jossa esiteltiin länsimaisia keksintöjä ja teollisuustuotteita, muun muassa pienoishöyryjuna. Väliotsikko: Japani uudistuu ja länsimaistuu. Japanilaiset tiesivät, miten länsimaalaiset olivat alistaneet Kiinan ja halusivat välttyä samalta kohtalolta. Keisarin johdolla Japania ryhdyttiin uudistamaan nopeassa tahdissa. Perinteisistä japanilaista asuista siirryttiin länsimaisiin pukuihin, koulutusta uudistettiin, teollisuutta ryhdyttiin luomaan sekä armeijaa ja laivastoa modernisoimaan. Kaikki tämä herätti suurta vastustusta samurailuokan keskuudessa, joka uudistusten myötä menetti entisen etuoikeutetun asemansa. Kiista kärjistyi vuonna 1868 sisällissodaksi, jossa perinteinen yläluokkainen samurai-armeija kärsi nopeasti tappion länsimaalaisittain koulutetulle keisarin armeijalle. Vaikka Japani omaksuikin länsimaiset opit ja uudistui nopeasti, se piti kuitenkin kiinni myös omista perinteistään. Ensimmäisen uudistushuuman jälkeen vauhtia hidastettiin ja esimerkiksi kouluopetuksessa ryhdyttiin korostamaan kansallisuusaatetta ja uskollisuutta keisarille. Keisari johti edelleenkin valtiota virallisesti, mutta entiset shogun ja samurait korvautuivat länsimaalaisella parlamentilla ja hallituksella. Mallia järjestelmään otettiin Saksasta. Uudistusten myötä voimistunut Japani pyrki seuraamaan länsimaiden jälkiä myös imperialismissa. Siirtomaiden hankinnan nähtiin lisäävän Japanin arvostusta. Lisäksi Japanin pääsaarilla ei ollut juurikaan teollisuuden tarvitsemia raaka-aineita. Japani laajeni ensin Kiinan ja Korean suuntaan. Kiina joutui luovuttamaan Japanille alueitaan 1890-luvulla merkittävimpänä alueena Taiwan. Japanilaisten pettymyksiksi länsimaat suojelivat omia etujaan Kiinassa, joten eteneminen siinä suunnassa pysähtyi. Korean niemimaan Japani kuitenkin sai vallata, koska Iso-Britannia pyrki rajoittamaan Venäjän mahtia. Japani ja Venäjä kävivätkin Korean hallinnasta vuosina 1904-1905 sodan, jonka Japani kaikkien hämmästykseksi voitti. Japani muodostaakin selvän poikkeuksen länsimaiden ulkopuolisissa alueissa. Se ei joutunut alistumaan imperialististen valtojen tahtoon, vaan kykeni saavuttamaan lähes tasaveroisen aseman niiden kanssa. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Kuvassa oikealla seisova 3-vuotias Kiinan keisari Pu Yi on hyvä esimerkki Kiinan viimeisten keisarien todellisesta tilanteesta. Hän nousi valtaistuimelle 2-vuotiaana hallitsija nimellä Xuantong, mutta todellista valtaa hänen sijastaan käyttivät muut, esimerkiksi hänen isänsä, joka on tässä kuvassa vasemmalla istuva mies. Kuvan lähde, kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 2. Brittiläisen Itä-Intian kauppakomppanian oopiumvarasto. Brittien huumekauppa oli erittäin laajamittaista ja erittäin tuottoisaa toimintaa. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 3.
Kaaviosta näkyy selvästi Kiinan tuodun oopiumin määrän kasvu 1800-luvun alun jälkeen. Samoin se, miten määrät kasvoivat Kiinan hävittyä molemmat oopiumsodat. Kaavio, Jussi Kämäräinen, lähteenä Wikipedian vastaava kaavio. Kuva 4. Englantilainen pilalehti Puck tiivistää kansikuvansa hyvin länsimaiden asenteen Kiinaa ja boksarikapinallisia kohtaan. Nainen, jonka vaatteessa lukee sivilisaatio, näyttää geneeriselle kiinalaiskeisarille lohikäärmettä, joka työntyy muurin yli länsimaiden hallussa olleelle alueelle. Lohikäärme on nimetty boksariksi ja sen takaa nousevassa savussa ovat sanat anarkia, murha ja mellakka. Kuvan lähde, kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 5. Japanin keisari Komei, joka hallitsi Japania vuosina 1831-1867. Hänen aikanaan Japani joutui avautumaan länsimaille. Keisari tuki uudistuksia myös siksi, että saattoi tällöin kukistaa aateliston vallan. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 6. Japanilainen piirros amiraali Perin mustasta laivasta, nimitys, jonka japanilaiset antoivat amerikkalaisille laivoille. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 7. Vuodelta 1861 oleva piirros tiivistää hyvin monen japanilaisen ajatukset länsimaisten vaikutteiden kasvusta Japanissa. Perinteinen sumopainija nakkaa länsimaisen kukkoilijan nurin. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 8. Vasemmassa kuvassa japanilainen samurai kuvattuna 1860-luvulla täydessä haarniskassaan. Vieressä brittiarmeijan sotilas marssivarustuksessa vuonna 1853. Ero on huomattava. Modernien tuliaseiden ja taktiikoiden avulla alhaissyntyiset sotilaat kykenivät kukistamaan aateliset samurait kohtuullisen helposti. Kuvien lähteet. Samurai. Wikipedia. Brittisotilas. Kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 9. Japanilainen painokuva ratsuväen upseerista taistelemassa 4 kiinalaista boksarikapinallista vastaan. Taustalla Japanin ratsuväki hyökkää kohti muurin suojaamaa kiinalaiskaupunkia. Japani hyväksyttiin länsimaiden mukaan kukistamaan Kiinan boksarikapinaa. Hyvä osoitus siitä, miten japanilaisten uudistusten katsottiin nostaneen heidät melkein samalle tasolle eurooppalaisten kanssa. Kuvan lähde, Kongressin kirjasto. Luku 13 päättyy.